Usein moni taloyhtiö valitsee suuren toimijan, koska siihen on helppo luottaa. Ja se on täysin ymmärrettävää, mutta arjessa se ei aina näy niin. Yhteyden saaminen kestää, asiat venyvät ja välillä jää epäselväksi, kuka oikeasti hoitaa kokonaisuutta. Suurten isännöintiyritysten taustalla on usein pääomasijoittaja, jolloin toimintaa ohjaa vahvasti kannattavuus. Se näkyy myös hinnoittelussa. Lisäksi taloyhtiöiden tukipalvelut, kuten kiinteistöhuolto, urakointi ja tekninen isännöinti, tulevat usein valmiista verkostoista, jolloin valinnat eivät aina perustu pelkästään taloyhtiön etuun. Isännöintiyhtymä on yrittäjävetoinen toimija. Se tarkoittaa, että isännöitsijä omistaa yrityksen, eli se miten asiat hoidetaan vaikuttaa suoraan hänen itseensä. Siksi isännöitsijä on myös helpompi tavoittaa ja asiat etenee nopeammin. Ja kun me kilpailutamme kaikki taloyhtiöiden tukipalvelut ilman sidonnaisuuksia, tekeminen on myös läpinäkyvää ja silloin lopputulos on yksinkertaisesti parempi taloyhtiölle.